Miro, sä olit aika tehokas tuossa aamujäällä. Johtuiko siitä, että sä huomasit, että kamera seurasi sua? No se voi olla. Siinä oli pieni semmoinen ekstra, että koko ajan oli kamera siinä takareivossakin kuvaamassa. Se voi olla. No se on hyvä ystävä Tuulola ratkaisi tuossa kuukauden voittajapalkinnon, joka ratkaistiin tasossa olleen Tuulola ja kapteeni Juuso Hietasen välillä. Mut kysymys kuuluukin, että kumpaa sä kannustit tuossa kaksintaistelussa? Kummas mä? En mä niinku ollut mä olin niinku molempien puolella. Oli molempien puolella? Niin. No mitä terveisiä haluaisit lähettää kuukauden voittajalle videon välityksessä? Ei mitään, onneksi olkoon ajatulle, että hieno kuukausi, voittokuukausi. No eilen ei ollut varmasti se ihan helpoin paikka lähteä peliin, kun Nennonen ja Pearson lähti aamulla tuosta, mutta aivan älyttömän hienosti joukkoja saapui paikalle ja kasas rivit, niin miten tämä asia saatiin käsiteltyä päivällä, että illalla fokus oli niin hyvin pelissä? No ei me siitä sillä lailla hirveästi, että se tuli aika nopeasti, että ei siitä kannattanut jäädä enää mitään miettimään, että kuitenkin peli oli, niin siihen lähdettiin keskittyä ja mun mielestä saatiin kyllä ihan kaikki irti, mitä saatiin, että mun mielestä pelattiin hyvin, että oli asennetta ja oli luonnetta ja hyvä peli, vaikka tappio tulikin. No sitä varmaan odotetaan sitä asennetta ja luonnetta myös viikon kahdessa seuraavassa pelissä. Kyllä, että just näin, että huomenna taas ihan sieltä sarjakärjestä oleva Jukurit, niin kyllä tarvii taas luonnetta. No tosiaan, niin kuin sanoit sarjakärjestä, niin ne on toisena sarjassa, eli meillä on tällä viikolla kolme top kolme joukkuetta tuosta sarjasta, niin kyllä. Miten tämmöinen viikko maistuu sulle? Ei mitään, kiva päästä pelaamaan kovia pelejä, että kova viikko, että ei mitään, että lähdetään painaa. No huomenna saa tosiaan painaa, eli Mikkeliä ja Jukureita vastaan, niin siellä puhutaan aika paljon siitä joukkojen luisteluvoimasta. Onko irtonainen olo, että pystyy huomenna mätsäämään siellä luistelua? No ehdottomasti, että huomenna tulee just semmoinen luisteluvoimainen porukka, että kyllä mä uskon, että me pystytään siihen mätsäämään hyvin, että ei mitään, saatiin nyt hyvä kokemus tässä eilen, että pystytään kyllä kenet vaan haastamaan tässä sarjassa, että varmasti uskon, että tulee hyvä ilta huomenna. Kiitos Miro ja tsemppiä Mikkeliin. Kiitos.